Mhm. Tää takki tippuu, ota se! Ota se! Takki tippuu, Saara! Tippuuko askultat päältä takki valitetaan? Vittu, Saara! Askulta tippuu päältä takki. Se on kyllä parhaimmat kommentit ikinä tässä videolla. Nyt se etenee hyvin. Olet mitä hittoa. Pääs vähän niinku... Nyt Ansku sai siitä rytmistä kiinni. Oi, oi! Joo, toi on ihan hirveet koemelikin tekee välillä noin, mutta ne tippuu heti. Tippuuko se? Ei, tippu. Ei. Hyvä. Kolahti ainakin aika lujaa. Preeko perkeleen ne jalat ylös. Hyvä. Ihan. Hyvä, Ansku!